Saanut kuvia myytyä lehtiin, mutta täytyy vaan sanoa... Hei äkkiä nyt. Sänkyy. Mikäs sitten on? Kuulostaa vähän hölmöltä, mutta... Mä oon raskaana. Tai sillä lailla, että kun... Mulla on HIV. No kyllä mä kestän yhden kauppiaan keskiään kriisit. Niin kuin Suojaamatonta seksiä. nousi vaan niin kuin ykköseksi. Varmaan raskaa. No joo, mutta toisaalta sitten oppii näkemään ne mahdollisuudet. Jotka on mitä? No, esimerkiksi... HIV voi olla kellä tahansa. Mikään ehkäisy ei ole 100% varmaa. Ja miten lapsia yleensä tehdään? Nytkin. Voi miten hienoa. Sulla on toi sydänolua, lihapullia ja muusia. Hei, Isabelalta puuttuu tuoli. Voisitko Kari hakea? No mitäs tänne kuuluu? Niin, Kristobella ja Kari on yhtiökumppaneita. Olisi ollut kiva nähdä Oonaa. Se on varmaan jos... Pöökille kes. Ja kun Oona asuu nykyään Jallan luona, niin asuu Mirokin siellä ja Isma asuu siellä myös. Semmoinen Seks. Oot sä nyt pitkäänkin Helsingissä? En ihan vaan pari päivää. Mulla on niin paljon töitä, että mun on pakko lähteä takaisin. Ai jaa, okei. Okay. Mun varmaan pitää mennä. Lasse odottaa auton kanssa tuolla. Jäät sä yöksi? No niin, mäkin haluan sua. Sulla on täällä aina Vittu. Saatavilla. joku Rahojani! lähtenyt maailmalle. Totta. Kauan. Niin asu. Kävit sä Karia tapaamassa? Joo. Siellä on asiat muuttunut aika paljon sillä aikaa. Sekin on tehnyt. Tuut sä kohta perä kuulee? Hän saa varmaan vielä unta. Majataloasiat pyörii päässä. Eihän tostakaan pienestä mitään haittaa muun puolesta. No totta kai. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kiinni? Paskapuetta.